Moi, mä oon Jessica. Nyt neulotaan nurjasilmukka. Sitä tarvitset joustinneuleeseen ja sileään neuleeseen, kun lähdet neulomaan. Tehdään nurjasilmukka. Tuo lanka silmukan eteen ja vie puikko lävitse. Koukkaa etusormella oleva lanka ja tuo se ylös. Nosta silmukka puikolle. Tuo lanka silmukan eteen. Vie puikko sisältä, koukkaa lanka, tuo ylös ja nosta puikolle. Lanka eteen, vie puikko sisään. Koukkaa lanka ja nosta ylös. Lanka eteen, koukkaa lävitse, lanka mukaan ja ylös. Nurja silmukka on oikean silmukan paras kaveri, ja niitä käyttämällä voit luoda mitä erilaisimpia neulepintoja.